Sitten vaan käy. Mä tunnen miten Jonna hymyilee ja katsoo. En mä itse asiassa hyvyile sinne. Mä hymyilen mun puhelimella päin. Onko hyvää? Kaakaonurkka. Miltäs maistuu? Oletko vielä maistaa? Maistas nyt. Tosi hyvää. Ei sulla siellä. Mä äsken maistoin niitä. Ne oli hyviä. Mitäs sulla on? Eikö sinulla Mulla on ihan tavallinen. Okei. Niin sanoks et sekoita vai on sekoita? Sekoita pohjasta asti sanoo. Joo. Mun näihin jää ihanasti aina se suklaa sen pohjalle. Ja se on ihana syödä sieltä sekoitaan niinku juoda. Näyttää hyvältä. Minulla on vain tällainen tavallinen kahvi tässä näin. Siinä ei mitään. Eikö sulla tonnin seteli? Tonni? Ihmeellistä siinä. Mitäs me ollaan tänään Jonna tehty? Me ollaan tänään kuvailtu musiikkivideota. No kyllä. Kuka Ei siinä ollut oli? kylmä. Ei ollut kylmä. Kuka siinä näytteli? Minä? Sinä näyttelit siinä. Tai en mä voisi tiedä, mä vaan seison eri paikoissa kylmissä vähissä vaatteissa. Se on ihan jees, se on ihan jees. Ei siinä. Mä seisoin vähän taaempana jotenkin. Niin, sä olit siellä avustajana. Ja pitelit valoa. Valonkantaja. Kyllä. Niin. Joo. Entäs meidän Joona poika? Mitä? Mitä sä teit? Minä kuulasin. Ohjasin vähän niinku. Vähän niinku. Ei nyt mitään selviä. Mä maistan. Nyt maistetaan. Tää on leveä kuppi. Mä katon nää sun kuvan. Hyvä. Jos se ihan... Katoit sä näitä? Joo. Katoit sä nää loppuun? En katso sä mitään. eikä. Mikä tän paikan nimi on, Jonna? Phoenix Cafe. Phoenix Cafe. Siitäkö se kahvin nimi tuliko siinä pannussa luki Phoenix? Tai siinä. Monelta minä olen kotona. Tai siis tikkukas. Mä en oo ihan varma. Sitten on pitkä aika mennyt tiksi. Hei Jonna, mitä sä meinasit tehdä torstaina? Joo. Se tulee vihreälle talolle. Mulla on sun synttäri. Niin, siistii. Kyllä. Kyllä nyt sun pitää saada sille rahaa. Onks hyvä juissi? Joo. Mitä? Okei. Mennäänkö mä kysyn mahalta? Joo. Mitä sä oikein teet? Minusta paperi.